Jyri Hietaharju, syyskierrosta on vedetty jo pari peliä B-junnuissa, vitosta on pelattu jo ties kuinka monta peliä, B-junnut oli Eerikkilässä, kaiken näköistä on tapahtunut. No kyllä, tässä tapahtumia on ollut ja pelejä aika tiiviiseenkin tahtiin. Tosiaan kun pelataan B-junnin ykköstivaria ja miesten vitosta, niin siinä on joka viikko kyllä action. Niin, säkin olit päässyt kentälle sen verran, että sait reiden reväytetty. No pikaisesti kävin, mutta ei olisi kannattanut. Tees vähän yhteenvetoa siitä, mitä tämä kausi on tähän mennessä opettanut ja näyttänyt ja kertonut. No joo, tietysti pitkä kausi, jos ajattelee, että marraskuussa jo aloitettiin ja hyvin pojat on harjoitellut ja pelattiin karsinnat. Itsellä oli vähän oletus, että kun siinä tuli sellainen pieni pettymys versus se, mitä pojat asetti itselleen tavoitteeksi, eli ei päästy siihen SM-sarjaan, niin vähän oletin, että sellainen pieni notkahdus ehkä voi olla niin kuin ihan luonnollista nuorille miehille, että se harjoittelu ehkä vähän kärsii ja sellainen tietty pettymys näkyy siitä, mutta mun mielestä kävi niin kuin päinvastoin, että pojat jatkoi niin kuin vähintään yhtä hyvää tekemistä siellä harjoituksissa ja sen jälkeen ollaan pelattu ihan mun mielestä hyvin, että totta kai aina välillä tulee sellaisia notkahduksia, mutta pääasiassa hyvin ja koko ajan ollaan harjoiteltu hyvin. Ja sitten heinäkuussa päästiin tosiaan sinne, kun oli A-valmentajakurssi, niin siellä malliryhmänä ja siellä suoritettiin pelaajatarkkailua ja oli kiva, että päästiin sinne vähän mittaamaan omia taitoja versus sitten vähän ikään kuin se ikäluokan huippu, että missä se menee ja sieltä saatiin vähän henkilökohtaista palautetta pojille. Mutta ollaan sitten jatkettu harjoittelua ja muutama kierros pelattu syksyllä. Ja ihan ok on lähtenyt liikkeelle. Tässä on vielä paljon pelejä jäljellä, niin kuin sanoit, mutta kuitenkin aika lähellä ollaan jo sitä loppua. Kun ajattelee, että 8.10. on viimeinen kotipeli, että alle 2 kuukautta enää jäljellä. Mitäs miesten vitonen? No, se on ollut hyvä ratkaisu, että siihen mentiin. Jätettiin se B2-diveri siinä pois ja siinä on saanut, kaikki on saanut pelata paljon. Ja ehkä se on ollut ainut miinus, että osa on pelannut ehkä jopa vähän liikaa. Se kuormituksen seuranta, niin siinä pitää olla koko ajan hereillä, että se on ehkä sellainen ainut miinus. Ajatuksena oli siinäkin, että tulee aikuisia vastaan, että voi olla jopa liian kovia pelejä niin kuin fyysisesti. Siellä voi olla, että siellä pelataan törkeästi. Oli vähän sellainen ajatus, mutta se on ollut kyllä ihan, voisi sanoa, täysin väärä. Ne pelit on ollut tosi siistejä ja mun mielestä ihan hyvä tasoisia. Pojat joutuu siellä tekemään pallonkaan nopeasti ja palvelee kyllä tosi hyvin. Joo, kyllä se mitä on itse katsellut niitä, niin vaikuttaa siltä, että huomattavasti parempi ratkaisu kuin B:n kakkosdivisioona, missä ottelupäätki muistaakseni keskimäärin noin 7-0, niin se tuskin palveli kumpaakaan joukkuetta. No joo, siinä vähän kävi niin, että usein ne pelit niin kuin aloitettiin hyvin ja sanotaan, että eka puoli tai ehkä puoli tuntia ja sitten se vähän lässähti. Tilanne saattoi olla jonkun verran nolla siinä vaiheessa, niin se meni vähän kävelyksi se peli. Nämä pelit on ollut kaikki, pääsääntöisesti kaikki tasaisia ja niissä joudutaan niin kuin kamppailemaan loppuun asti ja koittaa sillä omalla palollisella temmolla saada siihen tilaa siihen vastustajan useinkin hyvin tiiviiseen puolustukseen. Niin ne on kyllä ollut tosi hyviä pelejä. Ja huomenna jatkuu sitten B-junnujen matsit Ylistarossa vastassa Jaron kakkosjoukkue. Joo, Ylistaron kenttä on hyvässä kunnossa, että se on käyty tsekkaamassa, että siellä on oikein hyvä tasainen nurmi. Jaro tulee sinne vastaan huomenna. Ihan mielenkiinnolla lähdetään sinne. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.